Tullaan seuraavaa päivää ja ei mitään. Makkaramassa on vetäytynyt. Ja siitä on otettu paistettu testipiisit ja eikä se massa on nyt ollut sit yön yli tossa, siihen lisätään vähän nestettä. Katsotaan, että on oikein sopiva paksuus. Voisi päästä niinku asiaan, asbeniin. Sen verran löysää, että se menee sutjakasti suoleen. Aivan. Tässä välissä vielä paistetaan koepaistos. Se on kans sopiva. Niinku, mistä on vähän hankala ruveta maustaa sit sen jälkeen, kun se on tuolla niin sanotussa suolessa. Joo. Tossa oli sitten ne mausteet, mitä me käytetään silimakkarassa. Eli onko se tujuu? on se. On siis siliä. Et siinähän on niinku, että siinä on mausteena on kuivaa korianteria, sitten vähän sokeria, sitten ihan siliä. Sitten on tommonen pahvikykastike, mutta me ollaan itse se tehty. Et se on semmoinen vähän savunmaku. Siitä tulee sellainen. Sitten siinä on sokeria ja suolaa. No ne, siitä voi sit maistaa. Jumakauta. Tätä mä oon odottanut. Tää on, niinku, se on vaan niinku paistettu se pelkkä massa. Ja tää on nimenomaan se lammas. Et se pitäis maistua valkosipulia. Ihan pirun hyvä. Ei muuta pääse syömään makkaraa. Sitten on enää jäljellä tää extreme-osuus, eli mitä tässä on venattu. Sitten on italotekniikkaa esillä. Tää on ihan Ferrari. Se on todellakin hyvä. Okei, sitten pannaan suoli paikalle tuohon tuutin päähän. Sitten se lähtee aika vauhdilla, varautukaa siihen. No, mutta jos mä vein vaan näin. Varo näin. Joo. Tää vuoden ekat. No niin. Painava. Itse asiassa täytyy myöntää, että kun mä itekin joskus vääntänyt, niin Anna toi ei oo ihan niin niin helppoa kuin miltä se näyttää. Sitten sinne pitää, koska se pitää solmia vielä ne. Tästä taas puuttuu rutiini, kun meillä on vuoteen tehty. Tää voi hyvin yksin pyörittää ja toisella kädellä ohjata vaan. Anna tulla aivan. Tai ehkä mulla on vaan ollut huono kone, millä mä oon duunannut. Kölvi on taas petetty. Nee, sä oot joutunut olla venäläisiä. Niin, tässä on niinku hyvä esimerkki niillekin kaikille, jotka inhoa kautta pelkää makkaran niinku tekoon. Niin se ei ole tää kummallisempaa, se maistuu hyvälle ja sitä suositellaan kaikille. Toinen, niin otetaan tää tyhjäksi ja vedetään sitten. Tehdään nyt yksi pötkö tosta kumpaakin, niin koneellinen, niin päästään sitten eteenpäin. On tää pornostara meitä. Siis on. Sitten paljon tässä yhdessä pötkössä on monta metriä. En mä tiedä, mutta nipussa on se 90. Siinä on kaikki. Kyllä, tässä on niinku. Nyt se on pakattu tähän muoviin ympäri. Veikkaan aika moni tommonen 14-kesäinen mimmi, joka tsiikaa nyt himas niinku kasvissyönnin pauloissa, saattaa voida hieman pahoin. Päinvastoin, musta tuntuu, että rupeaa syömään makkaraa tästä. Todellakin. Tässä näet, että ei se ole tän ihmeellisempää. Se suoli on mikään hirvittävän näköinen niinku muuta. Ei siinä ole mitään sen kummempaa. Sassalle tulee vesikielelle, mutta ihan muista syystä. 90 metriä lampaan suot lähettyville, niin ei oikein pysy vaan housuissa. Haluu kumisaappaat jalkaan. Kentällä. Mä en kun se on niin hiljainen, mutta nyt se rupesi nyt niinku selviä. Nyt pari irlantilaisvitsiä. Niinpä. Nyt pannaan tää chili-meininki. Ai ei pysty. Haluatko tressa? Kyllä ehdottomasti.
kun ei mulla kokemusta, niin mä turhaan vaan rikaan. Joo. En mä nyt oikein. Kaikkea Ei tässä nyt muuten ole niinku yhtään mitään järkeä, sit sä et oo ikinä kokeillut. Solmu päähän ensin. Kato kun kädet tärisee. No, tässä on se kysymys, että tarvitseeko kädet pestä vessaskäynnin käsin jälkeen, kun käsittelee suolta. Niinpä, ja sit mitä? No niin. Mä vedän täältä. Siis se kestää vähän, sinne ei enää meijää. Jalo. No joo. Anna mennä. Joo, rauhoitutaan nyt. Joo, paikkaan tilannetta tässä. Joo, ei sillä ole väliä. Anna mennä vaan, saadaan sit sinne paikalle. No niin. Jep. Joo, nyt rupee löytyy tatsi. Veikko Atrialla olisi sulla heti hommia. Kyllä varmaan olisi aika montakin hommaa. Hyvä massa menee hukkaan. Eihän tää menee nyt. Ei kato, nyt rupes toimii. Joo, rauha. Älä siellä käkätä vittu. Toisaan vaan suolet vittu vilistää käsissä vittu. Se jää vähän auki. Parempi, että sä tuut masan väliin. Sanoeni mukainen ei kun mikä mies. No, katsotaan. Tästä on aikaa. Katsotaan miten tää onnistuu. En mä kyllä yksin uskalla pyörittää. No mä pyörittelen, niin vedellä sen. Tuo vaan. Tasas tiivistä makkaraa tulee, kato. Oho. No niin. Se oli siinä. Välevään tässä se kiertää siellä päällä. Se on vähän suolisemmin. Se on vähän. Kato kun ei mennä sitä kiinni. Jos loppuun saa. No, ja sit kannattaa sillä varovasti, että ne ei mene kaksikään. Solmu päättyy. Ei tuu kyllä tasasta makkaraa enää. Mut se kato, kun se kierretään, niin sittenhän se taas tiivistyy. Taas tiivistyy aivan. Kätilö meininki. Mä en oo ikinä nähnyt kätilöä töissä. Eikö kornaa? Kato musta pippuri. Sitten on vielä se, eli että makkarasta tulee makkara, niin Ota se lammas. joo. Niin koska nämä on aika lähellä samannäköisiä, niin me ollaan se tehty sillä, että toi silimakkara tehty pidemmäksi ja toi lammas lyhyemmäksi. Ja ne on niinku ihan tämmösiä. Joo, siis se on vaan. Sitten mä nyt taas muistasin, miten me ollaan nämä lampaat pyöritelty sillä, että se niinku tulee. Et siitä tulee valmis setti. Niin, et ja sit se, silloin jos olette nähnyt ruotsalaisia prinssin makkaroita, niin nehän on sidottu näin. Välillä jotain aina näkee. Ne. Himas lauantai suihkun jälkeen. Ruotsi passi kädessä. Vähän hidasta, mutta kyllä tää menee aika nopeasti sit, kun tekee pari No kyllä me yleensä niin kuin nopeasti. No, Se on niinku hieno. semmoista rökkyä tulee. Tässä rupee tulee nälkä. Mulla No on ne. Vielä 12 minuuttia. Eli mikä on nyt seuraava vaihe? Seuraava vaihe on, että me laitetaan nää höyryyn. Okei, eli ollaan päästy vaiheeseen, milloin noi slersit tulee tuolta uunista höyrystä. Ja sen jälkeen, oliks näin, että väripintaa ja lautaselle? Erittäin hyvänäköistä makkaraa. No ne, sit pannulle vaan. Oho. Mitä tuohon nyt sanois?